Tänään pääsemme mukaan sirkuksen ihmeelliseen maailmaan ja ihmeellistä on myös se, jos saamme jonkun osallistumaan vaaralliseen veitsenheittotemppuun. Yllytyshullut osallistuvat tänään Sirkus Caliban esitykseen. Ninjojen pelleesitysten ja tulen jongleerauksen jälkeen ohjelmassa on veitsenheittoa. Tarkoitus on saada joku seisomaan maalitauluksi ilmapallo suussa ja heittäjän silmät on sidottu. Meillä olisi kuule nyt tarjota vaikka sinulle matkaa sirkukseen ja osallistuminen yhteen ohjelmanumeroon. Siinä on semmoinen veitsenheittotemppu ja saisit vähän niin kuin maalitauluna siellä. 1000 markkaa saisit tempusta, jos se onnistuu. Niin, jos se onnistuu, tai henki lähtee. Ei onnistu. Ei onnistu? Ei onnistu. Eikö onnistu? Ei. Tiedätte jo nyt tässä vaiheessa. Tää ihminen heittää sidesilmillä ne veitset. Oot ihan tosi? On. Siinä ei voi niinku milliikään liikahtaa. No mä lähden. Aika karmeeta, että mä oon luvannut lähteä. Nyt Teresa vie Merjan sirkuksen harjoituksiin. Muista Merja, että voit perua koska vaan. Pakko ei ole osallistua. Herra Jumala. Katsotaan vaan, ei tarvitse tehdä vielä mitään. Okei, katsotaan. Hei, onko sun sykemittari kädessä? Annan. Se on vasta 100. Hei, tää vaikeutuu vielä sen verran, että sä tuut olemaan se, joka tässä sitä ilmapalloa pitelee, mutta se ilmapallo on sun suussa. Ja tiedätkö vielä mitä? Suussa? Minkä ja ihme? heittäjä, niin hän heittää nämä veitset sokkona. Mutta ensin mentäis juttelemaan tämän Rekan meidän turvapäällikön kanssa. Hän kertoo sit näistä säännöistä tarkemmin. Entäs sit, jos mä vedän kyykkyä? Hän kertoo, mitä tapahtuu, jos sä vedät kyykkyä. Mennään Rekan luo. Hyppää kyykkyä. Joo, mennään vaan. Okei, hyvä. Niinpä. Merja, tämä on todella vaarallinen temppu. Sä näet, millä tavalla tämä veitsi on uponnut tuohon aika syvälle. Sehän on ihan oikea veitsi. Näin on ja aika painava vielä. Että kun me katsotaan sulle tähän oikea paikka ja sä pysyt siinä paikalla, etkä tee minkäännäköisiä ylimääräisiä liikkeitä, niin hän osaa työnsä ja sitten loppu riippuu sinusta. Että ainakaan eteenpäin ei kannata päätä viedä, koska silloin sen pallon tilalla on niin toinen pallo. Niin. Nämä on säännöt ja vaarat sä tiedät. Jos sä liikut eteenpäin, veitsi osuu suhun ja se on ihan varma, että tämä uppoaa kallosta läpi. Merjan tehtävänä on yksinkertaisesti pitää pää kylmänä ja olla täysin liikkumatta. Ja tietysti toivoa parasta. No niin, Merja. No niin. Nyt sulle on kerrottu kaikki yksityiskohdat tästä tempusta. Vieläkö sä lähdet kokeilemaan? Pakko ja nyt voi lähteä tässä vaiheessa. Sä oot halua perääntyä. Ei te naiset voi perääntyä. Täällä on monta muutakin Sä oot paikkaa. siis täysin yllytyshullu, Totta kai. Hyvä. Ei tässä vaiheessa lähdetään kotiin. Noniin, ei muuta kuin suorittamaan sit kohta. Okei. Ja nyt odottamaan itse suoritusta. Sirkuksen näytös alkaa kohta ja yleisö alkaa kerääntyä paikalle. Merja pääsee seuraamaan muita esityksiä paraatipaikalta. Kuinkahan nainen pystyy rentoutumaan? Ainakin ninjan veitset näköjään tuovat illan suorituksen ikävästi mieleen. Nyt on Merjan vuoro. Tämän numeron tähti on varsinainen yllytyshullu Merja. Ole hyvä. Annetaan raikuvat aplodit. Terve. Voi kauheeta. Voi kauheeta. Jännittääkö sua? Tää tuntuu. Nyt hirvittää. Saanko mä katsoa sun sykkeitä? Sulla on sykemittari siellä. Joo, 130. Kyllä sitä oikeesti jännittää. Se on ihan tosi juttu. Vieläkö sä haluat lähteä suorittamaan temppua? Joo, ei tässä vaiheessa ei voi perääntyä. Sehän olisi kasvojen menetys ja vaikka mitä ei. No mut ole hyvä. Kiitos. Areena on sinun ja veitsen heittäjän. Ensin veitsenheittäjän silmät sidotaan. Tämän jälkeen avustaja asettaa heittäjän oikeaan suuntaan. Heittojen suunta on siis täysin avustajan ammattitaidon varassa. Koska nyt ei ole sirkuslaisen henki kyseessä, heittäjä tekee pari kohdistusheittoa. Merja on aivan kauhuissaan. Eikä syyttä. Tempun epäonnistuminen on hengenvaarallista.
Heittäjäkin on hieman hermostunut. Merja pelkää järjettömästi. Jännitys on käsin kosketeltava. Ohi! Mutta turvalliselta puolelta. Katsokaa Merjaa. Nainen on aivan pois tolaltaan. Nyt pitäisi kerätä rohkeutta uuteen yritykseen. Tämä on järjettömän pelottava temppu. Osa yleisöstä peittää silmänsä. Merjakaan ei uskalla pitää silmiään auki. Se osuu! Katsotaan uudelleen. Heitto lähtee ja veitsi osuu ilmapallon päähän. Heittäjä on yhtä helpoittunut kuin Merja. Sähän vallan täriset! Jota ei puhuttu mitään kahdesta heittoa. Mutta hän heitti väärin. Apua jo ei heittänyt 3 kertaa väärin. Oletteko sitä mieltä, että Merja on ansainnut tästä rohkeasta tempusta 1000 markkaa? Ole hyvä. Kiitoksia, katso. Joo, ostoksia.